Kotona tehty lajittelu on paras tapa kerätä arvokkaita materiaaleja talteen. Maurikin sen tietää. Metallin keräykseen käy kaikki metalli, alumiinivuuat, foliot, purkit, kannet, korkit, kattilat, pannut, rautasängyt, verkot, pellit ja mitä näitä on. Koosta riippuen Mauri vie ne joko kiinteistön, ekopisteen tai jäteasemien metallin keräykseen. Ennen uusiokäyttöä yritykset erittelevät metallilaadut lajittelemalla, murskaamalla ja sulattamalla. Jotkut terästehtaat voivat käyttää esimerkiksi sulatettua rautaa ja terästä suoraan uuden tuotteen valmistukseen. Metallia voi kierrättää loputtomasti. Kaikki kerätty metalli käytetään uusiin tuotteisiin. Näin se kiertotaloudessa hernekeittopurkinkin arvo säilyy ja uudistamisessa syntyy erittäin vähän jäännösjätettä. Parhaimmassa tapauksessa metalli kiertää ikuisesti ja luonnonvaroja säästyy. Mauri Äkäslompolo kuittaa ja kiittää, kun lajittelet.